Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa juuri ensi-iltaan tullut Brad Pittin tähdittämä ja Joseph Kosinskin ohjaama elokuva F1, eli Formula 1. Suomalaiset on Formula-kansaa ja siksi luonnollisesti meikäläinenkin on myös fanittanut formulaa nuoresta asti. Tämä fanitus kuitenkin laantui vuosia sitten. Syytä en oikeastaan tiedä. Räikkösen mestaruuden jälkeen varmaan jossain kohtaa ja sitten alkoi olemaan maksullista ja näin poispäin. Ja ei niin jaksanut kiinnostaa enää. Mutta aina kun on formula-leffat kiinnostaa ja tietenkin myös kaikennäköiset muut urheiluleffat oikeastaan. Leffa kiinnosti myös sen takia, että ohjaajana toimii mahtavan Top Gun Maverickin ohjannut Joseph Kosinski ja pääosassa on legendaarisen kova Brad Pitt. Autoleffat ei aina ole kauhean onnistuneita, joten pienellä varauksella kuitenkin lähdin tätä odottelemaan. Mutta miten tämä leffa sitten lopulta toimi? Onko kyseessä kaikkien aikojen paras autoleffa tai jotain muuta? Näihin vastausta tuota pika-arvostelussa. Muista kuitenkin, jos katsot YouTuben puolelta, niin ei pistä peukkua, jos tykkää tästä. Pistä kanavatilauksen muistutuskellosta päälle. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä ja siellä on kaikkea mukavaa. Jäsenille näkee esimerkiksi ennakkoon videoita. Ja sen lisäksi ehkä jotain kivaa pientä tulossa myös tässä kesän mittaan. Tämän lisäksi jättäkää kommentteja. Esimerkiksi oletteko nähnyt tämän leffan tai odotatteko tämän näkemistä. Ja nyt arvosteluun. Ensinnäkin täytyy sanoa, hitto vielä Brad Pitt on mahtava. Siis hitto mikä karisma ja siis toimii ihan pirun hyvin tässä leffassa ja pelaa täydellisesti yhteen Javier Bardemin kanssa, joka on myös hiton karismaattinen. Leffassa nähdään myös Damson Idris, joka toimii mahtavasti tämmöisenä nuorena rookiena, joka on siis ison näytön edessä ja samalla sitten hän pelkää tämän Pittin esittämään vanhuksen tulevan sekoittamaan pakkaa. Puhutaan hetken päästä lisää näyttelijöistä. Puhutaan ensin väliin tähän pikkusen tarinasta. Eli Brad Pittin tähdittämä tämmönen entinen F1-kuljettaja Sonny Hayes, joka on ajellut kaikennäköistä muuta naskaria ja pienempiä kisoja vuosien aikana, niin hän saa tilaisuuden palata Formula 1 maailmaan, kun hänen vanha ystävänsä Javier Bardemin esittämä Ruben Cervantes, joka on sitten tällaisen APX GP-tallin omistaja, pyytää tätä Sonya auttamaan huonosti menestyvän tallin kanssa ja toimimaan sitten samalla heidän tulokaskuski Joshua Pearson mentorina. Tässä pikaiseen juoni. Totta kai siinä tapahtuu kaiken näköistä muutakin, mutta ei nyt hirveästi spoilata sitä tässä. Puhutaan lisää näyttelijöistä. Eli tosiaan Brad Pitt toimii todella mahtavasti tässä leffassa tämmöisenä vanhempana kuskina, joka on hieman tämmöinen kuumakalle, että tällainen tekee oman mielensä mukaan ja on sitten tämmöinen hiukan naisia flirttaileva tyyli ehkä siinä samalla. Ja kun taas Bardem, entinen kuski, josta sitten on tullut tallin omistaja, mutta jolla talli on vaikeuksissa, toimii todella hyvin ja pelaa mahtavasti Pittin kanssa yhteen, koska nämä hahmot on aiemmin ollut ystävyyksiä ja kilpakumppaneita. Ja tämä uusi kaveri sitten, tämä Damson Idris, joka näyttelee tätä Joshua Pearsonia, niin toimii myös varsin hyvin tällaisena uutena tulokkaana, joka on just sellainen kanssa sellainen pikkusen kuumakalle, toimii oman päänsä mukaan, mutta jolta vähän se kokemus ehkä puuttuu ja pitäisi
petrata, että hän olisi mahdollisimman hyvä kuski ja saisi sitten säilyttää paikkansa tässä tallissa. Muita näyttelijöissä leffassa nähdään muun muassa Kerry Condonin näyttelemä tämän APXGP:n tallin tekninen johtaja Kate, joka oli varsin toimiva ja yllätys, yllätys, se on sitten se Brad Pittin hahmon naisihastus myös samalla. Ja se, että tämä Kate on niin kuin ensimmäinen naispuolinen tekninen johtaja Formula 1, niin se tuo mukavan lisämausteen tähän. Sitten nähdään Tobias Menzies, joka näyttelee Peter Panningia, joka on tämmöinen APXGP-tallin omistuksen johtokuntaan kuuluva hahmo. Ei tiedä formuloista tai autourheilusta oikein yhtään mitään, mutta on rahoitusmielessä mukana. Tämä hahmo toimii hyvin, joskin ehkä hieman ennalta arvattavaa hänen kanssaan tietyt asiat. Sitten Sarah Niles on tämmöinen nuoren Joshuan äiti Bernadette, ja hän vetää hyvin tämmöisen pienen, mutta uskottavan äiti-roolin. Ja mä mietinkin jonkun aikaa, mistä tämä Sarah Niles on tuttu, mutta sitten mä tajusin, että hän oli Ted Lassossa mukana, tämä psykiatri, joka siinä auttoi Lassoa. Sitten leffassa nähdään Kim Bodnia, joka on tämän APXGP:n tallipäällikkö Kaspar Molinski. Hän tekee hyvän työn tallipäällikkönä ja sitten hän joutuu just kohtaamaan haasteita tämän uuden kuskin Sonin kanssa, joka on hyvin itsepäinen eikä oikeastaan tottele tallipäällikön määräyksiä pätkääkään, vaan tietää tai ainakin olettaa tietävänsä paremmin. Ja sitten Samson Kayo on tämän nuoren kuskin Joshuan manageri Cass, joka toimii ihan hyvin tällaisena pienempänä sivuhahmona. Ja sitten elokuvassa oli tosi hauskaa pongata kaiken näköisiä oikeita F1-kuskeja, koska näitähän kuvattiin formulakisojen aikana. Ja siinä vilahtaa useampikin kuski, tallipäällikkö tai muita formulatyyppejä. Sitten sen lisäksi tässä on tosi aimoannos kaiken näköisiä julkkiksi, jotka oli niitä kisoja siellä katsomassa. Osa on tämmöisiä ihan blink and miss osastoa, ja sitten taas osa on sellaisia, että kuuluisat tyyppi tulee, törmäsinpä sinuun juuri, tämmöisiä cameoita. Tältä leffalta osas odottaa sinänsä paljon, koska Kosinski näytti kykynsä hienosti tämän Top Gun Maverickin kanssa. Ja eihän tälläkään kertaa petä, vaan kyseessä on todella hyvä leffa. Ei ehkä paras autoleffa mitä on, mutta todella hyvä leffa kuitenkin ja todella hyvä formula-leffa. Niitä ei ainakaan montaa ole. Tämä leffa on visuaalisesti todella nätti ja se näyttää ja kuulostaa Formula 1. Siinä on yllättäviä elementtejä, taattua autourheiluleffojen tuttuja asioita, mutta on myös niin kuin surua, iloa, pikkusen yllättäviäkin asioita ja pikku twistejä, mitä ei osannut ehkä odottaa, mikä on mielestäni hienoa. Toki tämä leffa ehkä ui hiukan turvallisilla vesillä tämmöistä niin kuin autourheilu- tai urheiluleffojen manereita. Eli tässä on tuttui elementtejä, on tämä kehäraakki, Brad Pittin hahmo, joka palaa vielä viimeisen kerran kehään, tai no tässä tapauksessa radalle, ja sitten hän päätyy samalla mentoroimaan nuorta lupausta. Nuori ja vanha kuski on tietenkin napit vastakkain, ja pikkusen romanttista sivujuonta, kaikki tämmöistä tyypillistä urheiluleffa juonta kyllä on. Erin Krugerin käsikirjoitus tämän Kosinskin tarinan pohjalta nojaa hyvin vahvasti tuttuihin tällaisiin urheiluleffojen elementteihin, mutta Kosinski kyllä näyttää jälleen, että hän hoitaa hienosti tämän tyyliset leffat. On nopeasti liikkuvia kulkuneuvoja, jännitystä, hurjaa menoa, pikkusen räjähdellä ja näin poispäin. Hyvin samantyylinen, mitä Top Gun Maverick oli. Ja jos Top Gun Maverick oli yksi vuoden 2022 parhaista leffoista, niin ei täkään nyt todellakaan kauas siitä jää. Vaan kyseessä on hiton toimiva leffa, joka kyllä ehdottomasti pitää nähdä isolta kankaalta.
Ja meillä tässä olikin näytös melko täynnä heti ensi illassa, mikä ei nyt sinänsä yllätä, koska ollaan Suomessa aikamoista Formula-kansaa. Teknisiltä asioilta tämä F1 on huippuluokkaa, aivan kuten Top Gun Maverick. Täällä on tosiaan tosi nätisti kuvattu, kuten Maverickissa on hienoja kamera-asetelmia, pistetty kekseliäisiin paikkoihin, käytetään monipuolisesti, kohtaus nähdään monesta eri kulmasta, kuten Top Gunissakin oli sinne hävittäjään pistetty kameroita hienoihin paikkoihin. Tässä myös Formula-auto on pistetty kameroita tosi kekseliäihin paikkoihin. Täällä leffas on leikkauksen ansiosta myös hyvä tämmöinen rytmitys, jolla tämä pitkä 2,5 tunnin leffa saadaan tuntumaan ehkä lyhyemmältä, jouhevammalta. Joskin sanotaan, että ehkä 10 minuuttia olisi voinut napsasta pois. Lavasteet on todella tyylikkäät, koska kuvattiinhan tämä F1-kisojen aikana useammassa eri kisoissa ja puvustus on tietty tyylikästä, on autenttiset kisahallarit jne. Tietokonetekniikalla hiukan kikkaillaan siinä, mutta tässä onneksi luotetaan kunnostuntti työskentely- ja praktikaaleihin tehosteihin, kuten Kosinskin tässä Top Gun Maverickissakin. Äänimaailma jylisee todella lujaa ja kyseessä on kunnon moottorin pärinää ja siellä sitten legendaarisen Hans Zimmerin mahtipontiset musiikit jyllää myös. Kaikin puolin siis autourheilu ja Formula 1 hulluille tämä on todella ehdoton katsottavaa, tai jos pitää urheiluleffoista. Mä jään myös odottaa todella innolla, mitä Joseph Kosinski on seuraavaksi tekemässä. Arvosanan mä antaisin tälle 9/10. Tosi iso suositus meikäläiseltä. Kannattaa käydä katsomassa ja mahdollisimman isot kankaat. Tämä on kuvattu IMAXilla, joten IMAXiin kannattaa mennä, jos on. Tai sitten vain muuten se isoin sali, missä on kunnon kokoinen kangas ja piru hyvä äänentoisto, koska tämmöisen formulaleffa ei että kun se on. Ja hitto, kyllä iho meni ihan kanalihalle, kun sieltä tulee valot siinä ja sitten ding, ding, ding ja sitten sammuu ja lähdetään. Ai että kyllä tuli heti semmoinen fiilis, että nyt pitäisi päästä katsomaan vähän formulaa, ehkä tai pelaamaan pleikkarilla formulaa. Meiltä taitaa joku pari vuotta vanha löytyäkin, mikä jossain vaiheessa halvalla meidän sällille ostin, niin ehkä vähän kisaamaan sitten formula mielessä tai näin. No niin, laita he kommentteihin. Aiotko sä käydä katsomassa tämän F1, tai oletko jo nähnyt sen? Jos oot, mitä mieltä tykkäsit, miksi et? Tykkäätkö sä katsoa formuloita? Oletko sinä kunnon formula-hullu, formula-fani, joka on seurannut vuosien ajan? Ja jos olet, niin kauanko olet katsellut formuloita, mistä aikaa, mitä mieltä oot nykymenosta, ei ole suomalaisia kuskeja, niin poispäin. Laita kommenttiin. Ensi kertaa. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette
niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Noniin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.